Joo, tosiaan, eli miksi mä kiinnostuin lentokoneasennuksesta? On ehkä itsellä on ollut aina semmoinen, että lentokoneet on vaan niin siistejä. Siistejä ja jotenkin halunnut semmoisen työn, mitä ehkä arvostetaan ja millä on aika paljon merkitystä ja turvallisuus ja huolellisuus ja kaikki semmoinen, niin sai sitten mut päätyyn tänne. Sitten millaista työtä avioniikka-asentaja tekee. Eli työ koostuu lentokoneen huolloista. Ollaan lähinnä noiden niin kuin avioniikkalaitteiden, eli puhutaan aika paljon sähköstä ja sitten nuo radiojärjestelmät ja niin niitä huolletaan sitten enempi. Ja kenelle tämmöinen työ sopii, on ehdottomasti semmoiselle, joka on hyvin tarkka, täsmällinen, noudattaa annettuja ohjeita ja kuitenkin on tosi rauhallinen, että lentokonehallissa ei juosta eikä työ tehdä rauhassa ja hyvin ja että voi tyytyväisenä mennä aina illalla nukkuun, niin semmoisia haetaan. No siinä tuli, että millaisia ominaisuuksia avioniikka-asentajalta vaaditaan, niin se oli aika lailla sitä tarkkuutta ja huolellisuutta ja rauhallisuutta ja positiivista asennetta. Sitä vaaditaan. Kunnianhimoa. Ja mihin on mahdollista työllistyä, niin kaikki lentoyhtiöt, kaupalliset, sitten löytyy noin laitekorjaamot. Niitä löytyy esimerkiksi Insta tuossa Pirkkalassa. Sitten löytyy tietysti puolustusvoimat, niillä on hävittäjät, helikopterit. Että oikeastaan on aika laaja mahdollisuus sitten työllistyä. Sitten tuossa Drakenille mä tein tuommoista relerasian testausta, eli siellä oli vikaantunut yksi relerasia ja se piti sieltä irrottaa sieltä etulaitetilasta ja sitten sen jälkeen se testattiin, että toimiiko se ja sitten vaihdetaan siihen ehjätilalle.